Kuules nyt, Nilkki. Sä et taida tietääkään, minkälaisessa posessa sä oot. Se teidän keikka, jonka te teitte, se aiheutti ton sun kaveris kuoleman, ymmärrät sä? Onks sulla mitään ehdottaa nyt tähän tilanteeseen, vai laitaks mä kuulla sun kalloa tässä näin? Ei me ollut tarkoitus varastaa sulta mitään. Oli Make, joka sen suunnitteli. No hyvää huomenta vaan, lapsoset. Ihan kiva nähdä, että täällä on melkein joka penkissä joku istumassa. Arvatkaa mitä. Tänään käydään läpi huomisen kokeen kysymykset. Kuinka helppoa voi olla tehdä tentti, kun tässä on kaikki kysymykset valmiina? Haluat säkin päästä hengestäs? Vai onko sulla jotain ehdottaa vielä mulle, millä sä pääsisit tästä kuseesta? Te ette voi saada hylsyä tästä, paitsi hei Lissu siellä. Jos sä nyt oot siellä Facebookissa, niin mä tuun hakee sen puhelimen ja heidät tosta ikkunasta pihalle. Joo, älä selitä nyt. Haluatko sä olla täällä kurssilla vai et? Hyvä, kiitos. Ja Ville, ajatteletko sä naapurin Lissua vai naapurin Terhoa? En tiedä teistä nykyajan lapsista, teidän seksuaalista suuntauksista yhtään mitään. Voin mä soittaa mun faijalle. On aika usein auttanut mua. Koska sulla anneta puhelinta. Okei, tossa sulle puhelin. Soita sun faijalle sitten. Mutta keskitytäänkö nyt aiheeseen niin, te saadatte päästä muuallekin töihin kuin McDonald'siin. Kiva. Jahas. Poikani soittaa, antakaa anteeksi vastaan hänelle. Hän sentäs menestyy elämässä. Markku. Mikko tässä moi. Kuka siellä on? Faija, se on Mikko. Mikko? Mikko, hei mä oon nyt töissä. Mä tiedän, että sulla on töitä. Mä oon nyt tosi pahas kuseessa. Mitä? Tarvii rahaa ja tosi nopeasti. Sä et voi taas pyytää rahaa. Missä ongelmissa? No, en mä voi sulle kertoa nyt puhelimessa. Ei, siis ihan oikeesti, mä en enää sulle voi antaa rahaa. Tajuutko miten paljon me ollaan mutsin kanssa sulle sitä rahaa syötetty? Faija, älä lyö luuria korvaa nyt joo. Mä luulen, että nää ampuu mut muuten. Nyt ihan oikeesti, hoida oma ongelmas. Mä oon täällä töissä, hei hei. Faija.